Tässä on saunat ja kaikki löytyy. Hienot systeemipaikat järven rannalla. Kannattaa tulla katsomaan ja kokemaan. Hyvät palvelut. Ja lisää sitten saa, kun tulee itse katsomaan. Eli erilaisia mökkejä, on uudempaa ja on vanhempaa tuotantoa, mutta varustelutaso on suurin piirtein sama. WC löytyy kaikista. Joissakin on oma suihkunsa sitten myöskin. Ja myöskin löytyy oma rantasauna tästä miljööstä. Eli sen saa lämmittää samaan hintaan kuuluu, sen voi ennakkoon varata, mutta ilmeisesti siihen ei isoa lisähintaa ainakaan liity. Upeat uimavedet, tosi puhdas järvi löytyy tästä, en muista järven nimeä juuri nyt, mutta aivan huikeat maisemat löytyy. Käydään kurkkaamassa tuota mökkirantaa, mökkisauna ranta, että minkälainen tämä nyt sitten on. Tokikin tää ei ole se pääuimaranta täällä. Uiminen omalla vastuulla, niin kuin yleensä aina näillä vähän yleisemmillä rannoilla on. Tänne on myöskin hyvä tulla vaunun kanssa, löytyy sähköpaikkoja ja vaikka mitä hyvät kalavedet, niin kuin näkyy, niin on upeat. Tää kertaa koko tämän opiston niemen tämä järvi. Ja näin.